Sen jälkeen 10 minuutin tauko. Ja sen jälkeen aloitetaan sille, että katsotaan, että kaikki on paikalla. Avataan vähän ikkunat. Tämän kierroksen jälkeen 10 minuutin tauko. Ja joo, se laittaa oikeisiin loosseihin. Sitten, että meillä on vielä niin että
sinne. Koko ajan mitä tästä tulee lisää. Kyllä. Ja oikeesti, tiiätsä, kato nyt, jos sä viet sinne, mutta kohti satana lampi. En ikinä saa tuommoista lampi. Näin se tulee takaisin. No, tää on noissa ylhäällä. Kari.
Ja sen ei ole taakka, mikä saa nyt näyttää.